Otan tuossa tutkailtavaksi. Mulla on tässä pitkään nurkissa pyörinen Dynacord Rex. Orkesterivahvistimen, onkohan ne nyt kitaravahvistimeksi tai yleisvahvistimeksi suunniteltu. Siihen on tehty vähän kaiken näköistä kokeilua. Siinä on ollut vähän noiden volyymien kanssa vähän ihmettelyä, että sitä ei saa ollenkaan pienelle miltään kanavalta. Ja mä oon tähän joskus aikaisemmin vaihtanut jotain liitäntöjäkin. Tuli oli tuossa yhdellä kaverillakin vähän tutkailtavana. Se lisäsi siihen yhden potikan ja sillä saadaan se kyllä kiinni. Toi ääni saadaan nollillekin kyllä, mutta täytyy tutkailla vähän, että löytyy kytkentäkaava netistä, niin että mitä se vaikuttaisi. Hän on ton näköinen härveli ja tosiaan siellä on tuo yksi potikka tuolla alakulmassa lisättynä ja mä oon tuohon jotain jakkeja vaihtanutkin toisenlaisiin, ne oli vähän epäkurantissa kunnossa ja näin tälleen, että minä sitten tiedän noista nupeista, että onko ne alkuperäisiä kaikki, kun tuolla on katsellut netissä, että siellä näkyy semmoisia, jos oli jollain keltaisilla pienillä muovinupeilla oli osa ja sitten osa oli, olikohan kolme oikeanpuoleista, oli näitä tämän näköisiä kirkkaita, että ei siinä mitään, ruvetaan tutkailemaan. Tämä on, pitää sisällään kaksi kaiutinta, jotka on eri kokoisia, eli täällä on 10-tuumainen kaiutti, missä lukee Dynacord kummassakin. Se lukee HR245/7,5 ohmia ja täällä lukee HR270/7,5 ohmia. Nämä kaiuttimet on tässä nyt sitten kytkennässä niin kuin sarjassa, eli tästä tuli sitten 15 ohmia. Vähän tänne on kaikennäköistä pientä maalia sun muuta joutunut sisään, että tää täytyy varmaan sitten vähän jynssätä, jos tehdään samanlaisia remontteja kuin on tehty tuolle noille putkiradioillekin tuossa yleensä, että täällä on kärpäsiäkin, ne täytyy ottaa pois. Mitä täällä nyt kaikennäköistä on, hämähäkkiä ne ei vielä ole ollut. Kuolleita kärpäsiä. Koneen käyttäjät on kuolleet. Vahvistin kyllä toimii sinänsä ihan ok. Että minä olen tähän aikoinaan, niin kuin mä aika moneenkin laitteeseen laittanut, kun näitä joutuu aukoon, niin minä olen kaiken vintage-ajattelun unohtaen olen laittanut tänne vähän tavallista johtoa lisää ja sokerin pala, jotta saa tuon kaiuttimet helposti irti ja vähän näköjään kiepille laittanut siihen ja vetänyt nippusiteillä kiinni, niin vähän lisäjohtoa, että saa tarvittaessa tuon tuosta vähän johdotettua koneistusta ulos, niin saa vähän testailtua. Ja tämä on näköjään tuosta vähän lohjannut, joku on joskus paikannut tuota kiinnitystä tuosta sitten. Otetaan sitä tästä nyt irti ja yritetään katsoa, kuka tää saadaan tää koneesta. Mä enää muistakaan, kuka tää tätä pois lähtee. Näyttäisi olevan niinku ruuvit. Tää on varmaan kahdekin ruuvin paikat tai yhden vaan paikallaan. Tässä ottaa varmaan isompi meisseli. Yleensä tässä maailmassa isosta meisselistä on paljon hyötyä. Tässä on tällainen niinku ikään kuin liukutaso, jolla tää tulee täältä ulos. Se muuten soitinlaitteisiin liittyen, niin pöydällä tämmönen USA-lainen Fenderin kanavanvaihtosvitsi, kaikusvitsi ja tuossa jos on LED-valot ja en tiedä kuinka hyvin sen saa tässä näkyviin, pitäisi ottaa suurennus vähän parempi, mutta täällä näkyy olevan semmosia vähän sellaisia hiukan vähätinaisia juotoksia tuolla, että tuota vähän näyttää, että ei oikein ole kontaktit parhaimpia, vaan se, tää on sitä amerikkalaista laatutuotantoa tänne. Täytyy toi tuosta testata, että kävisikö tuo tuohon Voxin AC30 tuo
jalkakytkimeksi sitten jossain vaiheessa. Meikäläisestä sellainen putkilaiten rassaaja nyt sitten jostain kumman syystä taas välillä tämmöinenkin aikakausi ihmisellä, että tästä on siitä aikaa kymmeniä vuosia, kun tällaista soitinvahvistimien räpläyksien kanssa on pelannut, vaikka vähän on yrittänyt aina välillä terää soittaa, mutta ei niinkään näitten kanssa sitten muuten. Tämä on piirilevylle rakennettu härveli tämä. Nyt pitäisi vaan saada sitten tuo kohta päältä pois. No niin, siinä on se. Sitten se vahvistimen sielu. Ja tietysti voisi kääntää se toisinpäin. Tää yksi konkka on päällepäin jotenkin huvittavan näköinen. Se on vähän niinku muistuttaa niinku se olisi puusta tehty. Siihen tulee tollasia, tullut pintaan tollasta mielenkiintoista. Tuskin on alun perin ollut ton näköinen. Mutta tämähän tietysti sitten voisi lähteä liikkeelle tän ikäisessä laitteessa, että olisiko kenties mieltä vaihtaa ainakin lyyttejä ja näin poispäin, niin uusiin. No, siinä on powerissa on 32 mikroa, 450 volttia tuossa kolme kappaletta. Ja sitten täältä löytyy myös tällaisia ikääntyneitä jo lyytit, niin voisihan tietysti olla hyvä näitä käydä läpi. Siellä on pääteputket omassa lokosessa ja kyllä se tällä kohdalla tuntuukin hyvin tuosta kotelon päällä tämä pääteputkien lämpeneminen. Joo, sieltä näkyy tämä piirilevy. Tuohon minä olen tolleen vetänyt tuon kaiuttimen liitänen. Tuohon tuo. Joo, tässä on tosiaan nyt tälle sitten löyty skemakin netistä. Minä tässä vielä tämän vuoden puolella haiskelin, enkä silloin löytänyt, mutta nyt tuli ihan oitis, kun pani Rynagård Rexin tuonne, niin tuli skema tuohon vastaan. Ja tosiaan muista, mitä mä tähän on kaikkea tehnyt. Mä oon tähän laittanut parit tällaiset irtolevyn palat tänne ja vaihtanut tänne tanskalaisia jakkeja muuten, taikka ainakin tanskalaisia myyntipakkauksia oli. En tiedä, missä maassa nämä loppujen lopuksi on tehty, niin vaihdoin silloin näitä jakkeja tänne. Jakkeja tänne ja poistelin täältä jotain DIN-liittimiä, koska niille oikeastaan se ei kyllä mitään virkaa ole. Täälläkin on edelleen vielä yksi DIN-kaiutin liitin. En oikein tiedä, mihinkä näitä voisi käyttää noita DIN-liittimiä, kun ne on ihan niin kertakaikkisen surkeita. Tätä sietää nyt ruveta tosiaan sitten analysoimaan tällä kun on tää kytkentäkaaviokin olemassa, niin että mitä tää nyt on oikein syönyt. Mä en sitten tiedä, mitä mä teen tälle. Jos mä saan tän korjattua, niin vaikka tän jutun ajateltua, niin mitä mä tälle teen tälle kytkennälle, että poistanko mä tän tästä käytöstä, onko tää tarpeellinen. Ja sitten mitä mä teen tälle kaiutin liitännälle täällä, kun tää on kans vähän sellainen hivenen voisin sanoa turha, että se siitä ei ainakaan mitään hyötyä ole, ei tollaista liitintä voi käyttää.